kun sä jatkasit siitä, kun sä tuut Tresko ja Ramsan välistä, niin jatka suoraan. Älä käänny ylös sinne meille päin, vaan jatka suoraan. Joo, no mä näen sut sit, kun sä tuut siitä, niin. Mulla on kiinni. Joku valkoinen meni ihan helvetistä tosta. No niin, ensimmäinen. Eikö päästä irti? Onko kiinni joku vai? Kävin kokeilemaan. Saaksit ottaa kaalia nyt jo? Ei tullu ylös. Kyllä. Auki. Joo. Jutuissa se on suuri. Ei, älä kuvaa nyt ja ota todistusaineista. Päästään irti vaan. Yhdellä koukulla vielä. Eiku on siinä kanssa. Okei. Nosta 12 kuitenkin. Mä sotke itse sitten. Katsotaan koukkuun. Varmaan lähtee aika helposti. Se on mennyt tuohon tulpakautta. Se iskelee tie. Se on tosiaan. Joo. Tätä ei lasketa. Tää on tappo. Se on varmaan ton takia, koska se Älä ui mun eteen. Nyt lähdetään pois. Se rupee nuottaa jo. Nää pienenee koko ajan nää hauet tänne. Eikä kutistuu pesussa. Kyllä aika vauhdilla. Hassu kun tuntuu niin isot, kun mä sanon tehdä. Ei kukaan myki. Poikittaa hinaa, niin kyllä se varmaan. Kiitos.